terveisiä kaikille Pohjois-Karjalasta ja kiitos kutsusta, kun saan olla täällä jakamassa, että mitä meidän hanke puhailee tällä hetkellä. Mun nimi on todella Miia Sevonius-Male ja mä olen siltojen rakentamassa hankkeen projektikoordinaattori. Tärkeä työkalu meinas unohtu. Eli meidän hankkeen koti on Joensuun kaupungin maahanmuuttajapalveluissa ja kattaa Joensuun seudun. Joensuun seudulla asuu noin 125 000 henkilöä, joista Joensuussa 75 000. Meidän seudulla on 2300 maahanmuuttajaa, jotka asuu alueella vakituisesti. Ja tämän lisäksi meillä on noin 1000 kansainvälistä opiskelijaa. Kotoutumisajalla olevia pakolaistaustaisia ihmisiä meillä on noin 150. Meillä on yksi vastaanottokeskus, joka sijaitsee Kontiolahdella. Ja kiintiöpakolaisia meillä on Joensuussa, Outokummussa ja Ilomantsissa. Laitoin tähän karttaa, jos meidän seutu ei ole kovin tuttu. Meillä on siitä mielenkiintoinen tilanne muihin alueisiin nähden, että meillä on jo Siun sote täydessä vauhdissa. Ja me etsitään yhteistyössä meidän työnjakoa etenkin kuntien ja Siun soten välillä. Meidän kuntien välillä on tähän asiaan myös syntynyt erilaisia ratkaisuja. Eli tällä hetkellä Joensuun kaupungilla on 2 Siun soten työntekijää ostopalvelun kautta. Outokumpu peilaa Joensuun mallia ja heillä on puolikas työntekijä. Ja Ilomantsilla on kunnan pakolaisohjaaja ja Siun soten palvelut tulee sitten sieltä Siun soten yleispalveluista. Meidän alueella ei ole varmaan yllättävää kenellekään, että meillä on venäjänkielisiä noin 1/2 meidän maahanmuuttajaväestöstä. Muita kieliryhmiä on sitten viro tai saksa, Kiina, englanti, arabia ja bengali. Meidän suurimpia haasteita on se, että meidän alueella jokaisessa kunnassa on maahanmuuttajia, mutta suhteellisen vähän. Ja meillä on pitkät välimatkat, eli Joensuusta Ilomantsiin esimerkiksi on 70 kilometriä. Meidän hankkeen tavoitteena on varmistaa, että meidän alueella olevat ihmiset saa tasavertaiset, vaikuttavat ja tarpeen mukaan räätälöidyt kotoutumiseen liittyvät palvelut riippumatta siitä, missä he asuvat. Siun soten työntekijä on huolehtinut Joensuussa kiintiöpakolaisten vastaanottoon liittyvistä tehtävistä. Strategiatasolla me uskotaan, että kotoutuminen on vaikuttavimmillaan silloin, kun se on tehty kumppanuudessa. Ja että ihmisen kotoutuminen on monen toimijan ja maahanmuuttajan saumattoman yhteistyön tulos. Kun ihminen on riippuvainen yhdestä ihmisestä ja yksi ihminen on sen kaiken tiedon lähde, syntyy helposti riippuvaisuutta tähän yhteen ihmiseen ja myös opittua avuttomuutta. Me halutaan tietoisesti siirtyä pois käsitteestä viranomainen kotouttaa ja miettiä uusia toimintatapoja, miten me voidaan lähentää yhteistyötä muiden toimijoiden kanssa ja tukea tätä meidän asiakasta, meidän ihmistä tästä prosessin keskellä laajemmin. Tästä strategisesta näkemyksestä, ajatuksesta syntyi ajatus, mitä jos Siun soten kiintiöpakolaisista vastaavan ihmisen tekemästä työstä tehtäisinkin tulevaisuudessa ainakin osa järjestöjen kautta? Onko se mahdollista? Miten se olisi mahdollista? Ja ensi askeleena tässä pohdinnassa me järjestettiin järjestöjen ideariihi tästä mahdollisesta palvelupaketista. Ideariihin ajatuksena oli kutsua kokoon meidän alueella toimivat järjestöt ja kertoa,
mitä lopputulosta me toivotaan tästä palveluista ja raameista, jotka siihen liittyy. Tämä kokeilu tulee toteutumaan nyt syksyllä ja kohdistuu kahteen kiintiöpakolaisperheeseen ja heidän vastaanoton ihan siihen alkuvaiheeseen. Meidän järjestöt meni meidän tapaamisen jälkeen takaisin miettimään, että no miten tämä voisi toteutua. Ja he tuottivat meille yhteistyöehdotuksen, jossa tämä varsinainen toteutustapa on jaettu useamman järjestön kesken. Tässä on tärkeää huomata, että meillä kaupungin ajatuksena ei todellakaan ole siirtää viranomaistyötä järjestösektorille, päinvastoin. Tässä kokeilussa tulee olemaan mukana Siun Soten työntekijä, joka huolehtii tästä viranomaispuolesta ja myös varmistaa, että meidän asiakkaat saa kaiken, mitä tarvitsee. Se tehdään kaupungin maahanmuuttajapalveluiden pienhankintana. Eli järjestöt tulee saamaan korvauksen tästä toiminnasta. Ja tällä hetkellä me käydään läpi sitä ehdotusta, joka meille on annettu, ja sitten keskustellaan ihan lähitulevaisuudessa tarkemmin järjestöjen kanssa vielä siitä, että no, miten tämä nyt sitten todellisuudessa tulee tapahtumaan. Meillä on siis strateginen näkemys, että parhaimmillaan vaikuttavimmillaan tämän kotoutumisprosessin takana on läheinen, kehittyvä ja kokeileva yhteistyökumppanuus. Musta oli hirveän mielenkiintoista kuunnella tästä kunnan näkökulmasta tuossa aikaisemmin. Ja meidänkin mielestä on hirmuisen tärkeää, että strategisella tasolla meillä on yhteinen tahtotila. Me tällä hetkellä käydään tahtotilakeskusteluita alueen kuntien, Siun Soten, ELY-keskuksen, TE-palveluiden ja muiden kumppaneiden kanssa. Niin, että me voidaan varmistaa, että se toiminta, mitä me tehdään, on sinne yhteiseen päämäärään. Kukaan meistä ei voi tehdä kotoutumisprosessia yksin. Ja meillä on kaikilla meidän omat vahvuutemme. Meidän visio on se, että jokainen meidän palvelun piiriin tullut saa asiantuntevan alkuhaastattelun. Ja nyt mä puhun myös kaikista maahanmuuttajista. Ja tämän jälkeen tehdään kotoutumiseen liittyvän palvelun tarpeen arviointi. Tämä tarve kirjataan ylös kotoutumissuunnitelmaan. Ja me mietitään yhdessä ihmisen kanssa, mitä osaa tästä meidän kotoutumisen tuotepaketista hän tarvitsee, niin että hän saa hyvän alun meidän uutena kuntalaisena. Meidän hankkeen tehtävä, puhuttiin tästä, että on niin paljon hyvää työtä ja kun hanke loppuu, niin tämä hyväkin työ usein loppuu. Niin meidän tarkoituksena on nimenomaan tällä hetkellä tutkia ja miettiä, miten me oikeasti toteutetaan tämä meidän alueella. Ja tähänkin liittyen nämä tahtotilat, keskustelut on oikeasti tosi tärkeitä. Tänään täällä mietitään, että miten kotoutujan mielen hyvinvointia voidaan tukea ennaltaehkäisevästi siinä kotoutumisen ihan alussa. Meidän vastaus on investoimalla. Maahanmuutto on strateginen valinta alueelle ja kotoutuminen on se investointi tähän päätökseen. Meidän tulee antaa koordinoidusti asiakkaalle mahdollisimman laaja tuki siinä alussa. Ja se arjessa pärjäämiseen tarvittava kielitaito. Eli tässä meidän visiossa meidän alueella on verkostomaisesti tuotettu ja toteutettu tuotepaketti, johon kuuluu tietyille asiakasryhmille ihan omat palvelut, niin kuin kiintiöpakolaiset, ihan sen asuntoihin liittyvään valmisteluun liittyvät asiat,
Mutta sitten myös se varsinainen tuki siihen, että no miten me mahdollistetaan se, että tämä ihminen ihan oikeasti pystyy tutustumaan tähän alueeseen. Ja järjestämällä materiaalit niin, että tämä kunta tulee tutuksi. Ja kaikki se toiminta ja se palvelu, joka on siellä kunnan sisällä. Ja meidän ajatuksessa on myös tämmöinen kunnan toiminnallinen suomen kielen koulutus non-stop-palveluna. Ajatuksena ei ole astua TE-toimiston varpaille ollenkaan. Ja meidän hankkeessa on tällä hetkellä kotoutumisen alkuvaiheen kurssi, joka ollaan toteutettu yhteistyössä TE-toimiston kanssa. Meidän tulee mahdollistaa ihmisen pääsy meidän verkostoihin, mutta tämä ei riitä. Meidän tulee myös tukea niitä työntekijöitä, joilla ei ole kokemusta maahanmuuttajataustaisten ihmisten kohtaamisesta. Ja niitä, joilla on mahdollisesti se ainoa ihminen siellä alueella, joka on hyvin yksin sen työn ääressä. Ja meidän pitää olla asiakaslähtöisiä kaikessa meidän toiminnassa ja viedä tätä systemaattisesti strategiatasolla eteenpäin. Ja tällä tavalla me pystytään ehkäisemään ja kokoamaan sitä pirstaleisuutta, joka tällä hetkellä vallitsee, ja sitä kautta tukea sitä ihmisen hyvinvointia siellä kaiken keskellä. Kiitos.